Suomen jääkiekko tappelijat. Periaatteessa Suomen kielinen pitäisi olla hiljaa. Vähintään 2+2 minsaa boksissa, 5 minsaa. Kun vähän isketään kyynärpäällä päin päätä. Markus, se oli törkeä temppu. Täysin tahallinen. Ja kaikki te mulkvistit siellä, jotka jo olette istunut nyt siellä jäähypenkillä. Tässä on vielä yksi erä aikaa teillä siellä istuskella sitten. Kukin vuorollaan tietenkin. Siellähän nyt ei ole kaikki vielä istuneet. Se on hyvä paikka levätä siellä boksissa. Mieluummin 5 minsaa ja käytösrangaistus ja pääsee ranchulle. Onko siellä Kiinassa niin tällä hetkellä kesä? Voitteko te lojua siellä hiekkarannalla? Kultaisella hiekalla. Joo. Siis täysin ala-arvoinen leijonalauma, jota ei nyt kehtaisi oikein leijoniksi sanoa. 2 erää on tässä järkyttyneenä katsellut tätä Suomen leijonavaakunnan jengiä, niin ihmettelyt, mistä helvetin maasta se on tullut sitten loppujen lopuksi. Tämä pelihän on jo hävitty. Nyt periaatteessa voitettu, siis jäähyissä ja nimenomaan täystyperyydessä. Tehän olette ammattilaisia tietääkseni kaikki. Oletteko te miljonäärejä myös siellä polvihousuissa? No, joka tapauksessa tästä ei ole sitten mitään muuta suuntaa kuin ylöspäin. Tämä oli sitten eka ja vika peli, minkä hävitte typeryyttänne. Eihän tämä nyt kuolemaa vakavampi tietenkään ole, mutta te olette ottaneet tämän pelin jo yli vakavasti. Olette pelanneet sentään nyt perhana yhden jos toisenkin matsin, eikö näin? Elikkä jos et polta punaista norttia, niin jäitä kaaliin. Kaalejahan siellä kypärän alla tällä hetkellä taitaa olla. No, valmentaja Jalosen Jukkis, niin sinäkin voisit siellä vähän ottaa iisimmin, ethän sinä ole siellä pelaamassa. Kohta ne heittää sutki sieltä jäähypoksille. Tää on niitkö suorastaan, leijonathan on Suomen Kennedyn ykköstiimi maailmassa ollut jo 60 vuotta kaiketi melkein. No, Möllistä ja Lallista se lähti sieltä aikoinaan. Nyt siellä on periaatteessa 25 mölliä plus valmennusjohto. Ei osaa edes siis rauhoittaa pelaajia, vaan itse kiehuu siellä yhtä paljon. Jukkis, ota nyt vähän iisimmin. Käykää polttamassa tupakit. Punainen nortti rauhoittaa ihan omituisin. Silleen etenkin, jos et ole paljon poltellut. Se niin kuin vetää tuolta vähän tajua tasaiseksi. Tässähän näette tuloksen. Joo, totta kai silloin kun tehdään, niin tehdään se tosissaan. Näinhän te nyt teette. Te tappelette tosissanne typeryyttänne. Kuka istuu enemmän jäähyllä kuin kaveri? Se on se, nyt se kisan mielenkiintoisin vaihe. Joo, no katsotaan. Kolmas erä. Kyllä minä tykkään loppujen lopuksi semmoisesta sadismista itseäni kohtaan. Eli minä katson tämän näytelmän sitten tässä ihan viimeiseen pillivihellykseen asti. Joo. No, tämähän piti olla Golden Sunday, kultainen sunnuntai. Kun on 13. päivä, niin yritin tässä vähän innostaa ihmisiä. Juu, nähtävästi sitten olen epäonnistunut tässä. Ja nimenomaan Hakolan. Nyt Hakola ei sieltä enää hiihdä sit pätkääkään, ei metriäkään, paitsi
treenatessa. Hakola oli kyllä järkyttävä pettymys. No, siitäkin on vaan yksi suunta, ylämäkeä ylös, haara nousua ja takaperin mieluummin, niin se kasvattaa sitä oikeaa tsemppistä. No, Iivohan oli koko kisojen tämän viestin paras ykköshiihtäjä. Hänhän oli oikein Iivo. Mutta harvemmin sitä joukkue pärjää, jos siellä yksi on hyvä ja muut on surkeita. Samahan koskee tietenkin jääkiekkoa ja yleensä tätä koko systeemiämme täällä. Jos yksi on hyvä, siis Suomen Kennedy, ja muut täällä on surkeita, niin eihän tää... Siis mihin tää on menossa, tää meidän suunta? No sehän menee poispäin Suomen Kennedystä tietenkin. Vaikka pitäisi nimenomaan kaikkien ihmisten lähestyä päätäni, sydäntäni ja sieluani, niin... Kaikilla menisi paremmin. No, tässä tämä näin kauniisti Lampen tyylisesti sporttikielellä teille. Just teille niin. Joo, näin. Elämä on.